Very good morning, Wednesday morning from Finland. Oikein hyvää keskiviikkoaamua kaikille. At least it is morning here in Finland and in Europe. Tietysti tämä on aamu täällä meillä ja Euroopassa. Sun is starting to rise. We are heading towards the spring in very good speed. Aurinko tässä on nousemassa, olemme menossa vauhdilla kohti kevättä. I am Tuija Robbins and we are warmly welcoming you all into our today's meditation. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tämän aamun mietiskelyyn. Today we are concentrating the meditation which is related to a triangle work which was very dear for Master D.K. Ja tämän aamun mietiskely kohdistuu kolmiotyöskentelyyn, joka oli hyvin rakas mestari D.K.:lle. We were renewing a little bit our meditation, so it's a longer meditation, so we will start immediately. Myöskin me uudistimme tätä mietiskelyä, se on vähän pidempi nyt, jotenka aloitamme saman tien työn. So let us all close our eyes and take few deep breaths. Sulkekaamme silmämme ja aloittakaamme muutamalla syvällä hengityksellä. And breathe white light few times. Hengitä valkoista valoa muutaman kerran. And sound inaudibly Om 3 times. Ja lausu äänettömästi 3 Om. And morning alignment from the book Discipleship in the New Age from the page 439. From first volume. Ja sitten virittäytyminen, opetus uudella ajalla ensimmäistä osasta sivulta 439. I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä. To rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend. Nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi ja sulkien silmät, virittäytyen ylös sieluusi ja minuun, ystävääsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and myself. Luot täten valon kolmion sieluusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Fix and hold the triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä kolmiota vakaana tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luoman mielikuvituksen voimalla.
And now see a solid triangle of light. Näen nyt täysinäinen valonkolmio. And not just as an outline, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi nyt kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja työskentelee. And the lower point or apex touches the top of your head. Ja alempi piste, eli kärki, koskettaa päälakeasi. And you hold this with your creative imagination. Ylläpidät tätä luovan mielikuvituksesi voimasta. And now see pouring down via the triangle a stream of light. Ja näen nyt kolmion kautta virtaavan alas valo. Golden in color and not white. Väriltään kultaisen, ei valkoisen. It is more light orange than white. Se on mieluummin vaalean oranssin värinen kuin valkoinen. See this flight flooding your whole body. Näet tämän valon täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa kuin kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment.
Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in my hands, and you can safely leave it to me. Loppuosa toiminnasta on minun käsissäni ja voit turvallisesti jättää sen minulle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuus herää vapaana lihan kahleesta. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. And now after have reached the poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpidämme tietoisuutemme vakaasti mielessämme, emmekä päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään.
And now focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden, jossa voit kutsua nimeltä jäseniäsi joko hiljaisesti tai ääneen. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel this energy and how it is changing the square-like etheric field. Ja tunne tämä energia ja huomioi, kuinka se muuttaa neliömäistä eetterikenttää.
Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virtaus, joka kulkee kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination. Tunne tämän valaistumisen energiaa. How it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valoa neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle and triangles, every time when you do this, becomes etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmiojäseniisi. Link your triangle and triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion
kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize that in times of emergency, within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivalla, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme, aktiivisuuden Buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Ponder on what this fact means to you and also for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja sinun kolmiotyöskentelyysi. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi tai kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. In this living connection with the hierarchy of triangles, let your spiritual invocation to be heard on high. Tässä kolmioiden elävässä hierarkiassa anna henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa. Thus the triangle work is belonging to the coming science of invocation. Koska kolmiotyöskentely kuuluu tulevaan invokaatioiden tieteeseen. And let us sound, invoke and meditate the great invocation. Nyt lausu, mietiskele ja sano suuri invokaatio.
Visualize the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living, spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen, suuren, elävän henkisen organismin luonto. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of this interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoiselle tasolle. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eetterikehossa ja muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And sound the sacred word Om 3 times ja lausun nyt pyhä sana Om 3 kertaa.
Sustain the circulation of love and light flowing through your triangle and triangles throughout the days. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta kolmiosi tai kolmiottesi kautta koko päivän ja jatkuvasti. Thank you, dearest friends. Thank you for your participation and for your beautiful presence. Kiitos rakkaat ystävät teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We will continue again next Wednesday with this triangle work. Ensi keskiviikkona jatkamme kolmiotyöskentelyllä. And tomorrow we have the meditation of reappearance of the Christ and the preparations. Ja huomenna jatkamme Kristuksen jälleen tulemisen valmistelumietiskelyssä. And at this same time ja tähän samaan aikaan. Now have a beautiful day, beautiful night. Namaste from Finland. Ja oikein ihanaa päivää kaikille ja kaikille muille, joilla on yö. Niin hyvää yötä. Namaste etelästä.